Hei kaikki! Mä oon Nelli Hietala, hämeenlinnalainen kirjailija. Ja mä haluan kertoa teille mun kirjasta, Mia Martikaisen kärsimysviikko. Ja tää Mia Martikaisen kärsimysviikko, joka on ilmestynyt muutama vuosi sitten, niin aloittaa tämmösen nuorten kirjasarjan, jonka toinen osa on Kenen joukoissa seisot, Mia Martikainen? Ja kolmas osa on Elämää eteisessä, Mia Martikainen. Ja neljäs osa tänä keväänä ilmestynyt Sisarhento Martikainen. Tässä tämän sarjan ensimmäisessä osassa tämä päähenkilö Mia on 17-vuotias. Ja sitten hän varttuu tässä tämän sarjan edetessä sillä lailla, että hän on tässä toisessa kirjassa niin lukion tokaluokkalainen. Ja sitten tuossa hän kirjoittaa ylioppilaaksi tässä Elämää eteisessä. Ja tässä Sisarhento Martikaisessa niin mietitään tämmöisiä ammatinvalintaan liittyviä asioita. Nämä on tämmöisiä niin kuin, tämmöisen nuoren naisen arkiseen elämään liittyviä tarinoita. Tämä ensimmäinen kirja, tämä Mia Martikaisen kärsimysviikko, niin tämä sijoittuu yhteen kesäviikon loppuun. Tässä on semmoinen lähtökohta, että Mia joutuu sen vanhempien kanssa tämmöiselle uskomattoman tylsälle ja pitkästyttävälle kesämökkiviikolle. Ja sitten hän kärsii siellä paitsiossa, kun siellä ei ole nettiä eikä mitään ja hän ei pääse lainkaan mukaan mihinkään kavereittensa rientoihin. Mutta sitten tapahtuu tämmöinen käänne, kun tulee myrsky ja saaren rantaan ajautuu tämmöinen vene, jossa on Mian ikäinen poika Taneli isänsä kanssa. Mia näkee tilaisuutensa tulleen ja tarjoutuu lähtemään hakemaan bensaa satamasta siihen veneeseen, että pääsisi sitten tapaamaan ystäviään. Ja Mia pääseekin lähtemään, mutta Taneli änkee mukaan tähän reissuun. Ja sitten tässä seuraa monenlaista kohellusta ja romanttista käännettä tämän yhden vuorokauden mittaisen tarinan aikana. Genreltään nämä Mia-kirjat edustaa tsiklittiä tai tämmöistä romanttista viihdettä. Ja nämä on siis tämmöisiä aika kepeitä ja hauskoja ja nopealukuisia. Näiden romanttisten juonenkäänteiden ohella käsitellään myös vähän tämmöisiä vakavampia asioita. Et Mia esimerkiksi on tämmöisestä sateenkaariperheestä, että hänellä on kaksi äitiä. Näissä Kenen joukoissa seisot, Mia Martikainen kirjassa käsitellään tämmöisiä eläinoikeusasioita. Ja sitten Elämää eteisessä, Mia Martikaisessa sitten käsitellään noita tommosia niin kuin ihmisoikeuksiin ja toiseuteen ja maahanmuuttoon liittyviä kysymyksiä. Ja tuossa Sisarhento Martikaisessa sitten tämmösiä niin kuin ammatinvalintaan ja siihen liittyviin niin kuin tämmösiin tasa-arvoasioihin liittyviä juttuja. Että mä oon niin kuin sitä mieltä, että kirja voi olla niin kuin sekä kepeä että hauska. Mutta se ei niin kuin sulje pois sitä, että siellä myös niin kuin käsitellään vakavampia asioita. Mä suosittelen näitä Mia-kirjoja oikeastaan ihan kaikille. Mä oon kuullut aika nuorilta semmoisilta 12-13-vuotiailta, että ne on tykänneet ainakin tästä ekasta, mutta sitten mulla on myös semmosia niin kuin 30-vuotiaita tuttuja, jotka nekin on sitä mieltä, että nämä on niin kuin tosi mukavia ja viihdyttäviä ja vähän myös niin kuin ajatteluttavia kirjoja samanaikaisesti. Että nämä menee varmasti niin kuin kaikille, jotka vain on niin kuin kiinnostuneita nuoren naisen arkisista kommelluksista.